Morjesta. Tällä videolla näytän sinulle, kuinka pystyt kysymään koulutusneuvonnasta verkkolomakkeen avulla ja lukemaan vastauksen. Kirjoita kysymyksesi ja pakolliset tiedot verkkolomakkeelle. Varmista, että sähköpostiosoitteesi on kirjoitettu oikein. Paina lopuksi lähetä. Kun olemme vastanneet kysymykseesi, sähköpostiisi tulee viesti ELY-keskuksesta. Jos et löydä viestiä, tarkista, onko se mennyt roskapostikansioon. Klikkaa viestistä avaa viesti-linkkiä. Muista, että voit avata salassa pidettävän viestin vain yhdellä laitteella ja linkki on voimassa 30 vuorokautta. Järjestelmä kysyy sinulta sen jälkeen lupaa kerätä, tallentaa ja säilyttää henkilötietoja. Paina jatka. Avautuu sivu, jossa näkyy sekä viestisi että koulutusneuvojan siihen antama vastaus. Jos haluat antaa lisätietoja tai kysyä lisää, voit tehdä sen valitsemalla ylhäältä vastaa. Viestiketjun voi myös tallentaa tai tulostaa myöhempää käyttöä varten. Jos kohtaat palvelun käytössä ongelmia, otathan yhteyttä meille koulutusneuvontaan.